tanssiaisten aluksi esittelemme Entisen Lumpion vanhaa. Oikein lämpimästi tervetuloa kaikille. Linda Kojo, Kasper Devalle. Kytti Hymänen, Aleksi Tuomi. Iina Huolman, Oskari Niemi. Nenna Koikkalainen, Aleksi Nenonen. Oona Hyttinen, Elmo Aavela. Pihla Simmanen, Jussi Toitturi. Jenna Parvinen, Jaakko Kyllönen. Iikka Pienimonne, Karo Puittinen. Krista Supinen, Joona Viidman. Matleena Kiero, Otto Kuupinen.